ihan rauhassa. Oi, tää musa on niin hieno. Alkaaks toi musa keskeltä? Okei, okay, se olisi vähän cool, ajatelkaa se. Sekin vaatisi uuden koodausrivistön sinne, että kun aloitat tason checkpointista, niin musiikki alkaakin puolivälistä. Jotain mä... ei... Oi, tää musa, tää kohta on niin hyvä. Oh yeah, tää on niin hullu cheat. Hei, raputoa! Te ymmärtänyt, että koodaus on hyvin tarkkaa hommaa. Ja nyt me ei munata. Mut mä sanoinkin nytte. Mut sekunti siitä eteenpäin on eri juttu. Niin kattokaa, tossa on vaan yhden polttoaineen. Tarvitsemme polttoainetta! Niisku! Tää on niinku muumireferenssiä. Yksi sana. Yeah. Mut kaikki tietää sen jakson, missä muuveli menee kaupittelemaan sitä haisuli pistää sen koko saaket ilmalaivaan. Räjäyttää se. Eiku ei, se oli kyllä... No niin, jes, tää meni hyvin. Se oli muuveli oma vika, kun sillä oli sitä kiinteitä polttoainetta. No mitä paskaa sinä? Eiku äini joo. Kuullut tostakin. Kaveri ei oikein tykännyt, että mä käännyn tonne, niin sitten se spävnää heti ja tappaa mut. Pitää vaan osata nämä apinan temput. Onko se Manic Miners? Elikkä on jo noilla ne poraa täältä jotain, ne kaipaa jotain ne kremlingit, mä en tiedä mitä. Ehkä. Rambi! Tää on ihan niinku, tän saa niinku, tälleen ei salaisesti Rambi. Tää on ihan oikea Rambi, haha. Unohdin ihan kokonaan. Ah, heippa Rambi, en mä sua halunnutkaan. Voi vittu. Nyt vähän tuli surullinen olo. Oh. Ja toi paras minun olani. Ja toi paras vielä enemmän. Voi ei! Ai ai. Tekee sille 3 virhettä putkeen. Tulee semmonen, ai, oi, mä oon niin hyvä. Mut siinä näkyy, miten se voi... miten se pystyy... ketjureaktioitua tuo yhdestä virheestä voi käydä. Käydä kohtalokkaaksi koko saaketin seikkailu, perse! Jännä niinku, kun kiroillaan, niin sanotaan niinku... just tolleen sanotaan. Eiku yleensä niinku sanotaan ruumiin osia. Tai sitten alamaailman hallitsijoita. Mut ehkä se on... Tuleeko se siitä sitten, kun hyitää vaikea kohta? Oi, mutta... Kyllä sitä osataan. Joo, näin on hyvä mennä tynnyrin kanssa. Oo, mutta pysy jotenkin paremmin tasapainossa. Vai pysynkö? Ja mä en näe elämiä, kun toi peitti toi kallio. Mistä mä olin puhumassa? Niin, kato, voiko se tulla niinku... Eiku, en mä tiedä. Se on tullut, siis aina, kaikki tulee aina jostain vanhaa ja jutuista. Onko sitten, onko se ollut niinku hyvin, että... Pylly ja kaikki tää, niin niistä ei... Nyt tulee tää pikkuhyppy, minkä avulla mä voitin, koska mä muistin, koska mä kerroin teille tosta. Vittu! Tehän mä tosta päässy. Mut joo, pylly on hauska hokea. Hihihi, hauskaa. Sen päällä mä istun. Ai saaketti, miksi mä käännyin taaksepäin? Manic Miners. 15 elämää, ei mitään hätää. Joo, ei, kato, mä väistin sen. En mä sais väistää, pitäis vaan mennä eteenpäin. Kiva, nois päivänäyty, ihan. Eikö toi oli just se, mistä mä puhuin. Taas mä menin taaksepäin, mut toi on miten mä oon tottunut ja mä oon päässyt. Mä en lähde muuttaa nyt 20 vuoden kokemusta silleen, että jos mä vaihdoinkin vähän... Koska tää on toiminut tähän asti, ja sitä ei toimisi, niin sitten mä voisin silleen, maistus joku uudehko strategia. Pikku hyppy hyvä! Pikku jätkä! Se on Dino Rider, siis yhden tyypin nimi. Se on pieni ja se on jätkä. Ei! Oi, oi, mitä täällä on? Hyytän... Eiku, aini, tää on jännä. Täällä jos munaa, sä vaan joudut ulos. Mä haluan väittää, että toi...
toimii samalla periaatteella kuin nämä bonukset, niin ne on silleen vaan koodannut on hyvin hassusti, koska toi on hyvin uniikki kohta. Niin minä haluaisin väittää, yes, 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 exit. Jee, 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 jee. Kohta on ohi. Misty Mine. Misty Mountains. Se on hieno biisi Hobbitista. Kaikki tietää, jotka on nähnyt Hobbitin. Ellei et ole nähnyt Hobbitin, niin sitten et ehkä tiedä. Joo, ja tuolla alhaalla on seinämässä salari. Täällä on jossain muuallakin salari, mutta näillä niinku voi tuhoa noita tynnyreitä. Koska se on coolia, yeah. Tai jos haluaa tuolta saada rambi jutun. Joo. Täällä on vaan tämmönen. Täällä on niinku mitään musaa, mutta tää luo tämmösen tunnelman. Kuuluu mun ähkimintä. Ähkimistä. Hui. Joo, siinä on pitkä köysi tuolla alhaalla on varmaan salari. Siinä tuli arhaalla, koska mä olin niinku sanomassa alhaalla on salari. Mä olin jo kolmannessa lauseen kolmannessa sanassa on menossa, vaikka mä olin niinku se oli mulla mielessä, kun mä olin sanomassa ekaans. Se on se Pokemon, kaikki tietää. Se on sillä Chessillä. Yes. Olen hyvin ylpeä itsestäni, että pystyn naurattamaan itseäni. Mutta tosta mä en ollut ylpeä. Harmi, hei, siinä oli ekaans muuta. Kato, tää kaikki adds up, it all connects. Ja taas tää saaketi englanti. Enkö minä pysty puhua suomea sitten? Oi, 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 oi! Toi oli varmaan maailman hienoin kokemus, minkä voi pelistä saada. Huh, ja te koitte sen kanssa, niin toi oli jotain ainutlaatuista paskaa, niin kuin... Oi, tää oli hyvin! Ai, mä löysin salarin, mutta mä otin hitin ja nyt mä joudun takaisin alkuun, koska ne on mitään logiikkaa. Pelilogiikka. Marjossa on niinku ymmärrettävää, Marjo ottaa hitin, ja se putoo ulos kentältä. Niinku tälleen! Haha, tossa on järkeä. Vittu. Käydään kurkka toi salari, se on jotain kivan näköistä juttua. Ja nyt meillä on Didikin, niin... Oi voi, apina! Apinalla ei ole lifeja. Mikä helvetti toi oli? Toi on Vaarilan saari. Mä aloin sitä laulaa sitten. En tiedä miksi. Lauletaan mieluummin DK-juttuja. Oi, tää on coolia. Oi! Oh my god! Mä en muistanut tätä. Miten cool? Mitä? Mitä? Tän takia täällä pitääkin käydä näissä salareissa. Ei. En halua menettää sinua. Ja kattokaa, meillä on pitkät jalat, niin noi ei osu meihin. Yeah, Expresso on OP. Älä mene. Jää sinne, kuoppaan sinne. Ei. Ei, nää on vaikeet nää armadillot. Ei jumala, olis mä tohon kohtaan päässy. Oi, toi oli hieno salari. Mutta tää saa uusia tämmösiä kokemuksia, kun välillä sitten vetää jotenkin eri lailla. Että se on kiva joissain peleissä, kun on sitä uudelleen pelaamisarvoa, että se muuttaa jotenkin joitain juttuja. Ja tää maa, kattokaa, siinä on Claptrap. Kun mä hyppään, sekin hyppää. Eli mä meen lalalalala, että jos mä teen jonkun väärän hypyn... Miksi täällä on banaani? No totta kai. Niin, jos on... tässä vaan rämpitään, niin voittaa. Niin noi claptrapit todella ärsyttäviä, mutta kunhan sä hyppäät oikealta etäisyydeltä, niin näettekö sitä? Jos mä olisin hypännyt eteenpäin, se olisi tappanut mut. Tarpeeksi kaukaa, koska ne hyppää samaan aikaan sun kanssa vasta kun ne on ruudulla, jossa oot... se tulee tosi niinku... Niinku tossakin kohtaa, jos mä olisin hypännyt. En mä tiedä.
Avaa mun spekulaatioita. Mutta mulla on jotain perää niissä, näettekö niinku, mutta toi, että milloin se kannattaa hyppää, niin varmaan se kannattaa itse testaa, mutta etteikö tossa pitää vähän vähän taaksepäin hypätä, että sä pääset sen yläpuolelle, mutta sit jos sä putoat rotkoon, niin sitä ei kannata tehdä. Ja ei, mä en saanut checkpointia. Huono peli. Tää mua vähän, tää on näitä yksi viimeisimpiä worldeja. No ei spoiler, tää on vika worldi. Niin mua vähän harmittaa, koska nää on vaan kaivoksia. Jee, onhan täällä tunnelmaa, mutta... No joo, tässä on tunnelmaa, mutta mä en näistä itse näe jo niitä mun lempimaita. Jep. Eipä mulla muuta. Toi O kusetti mua tossa kohtaa. Ai saaketi, näettekö se? Nyt se tuli liian lähelle. Nyt mä en näe mitään, mutta nyt mä näen. Checkpoint! Yes, nyt voi taas juosta. Juosta kuolemaan! Loopy lights. Mitä on loopy? Loopaavat niinku, eli jatkuvat valot. Vai onko se niinku, että kytkeytyvät valot? Ehkä. Hyi saaketti, tolla oli kiire. Oho! Ei! Mitä? Ei, ei! Hyi siellä oli mä muistinkin heti, kun taas kuuli äänen, että ai niin. Ja toi on niin paha, jos se pähkinä osuu suhun, niin you're dead. Eli mun ei kannata tappaa sitä edes. Mun kannattaa vaan ottaa se tynnyri mun pään päälle ja toivoa, että jos sieltä se yksi pähkinä meinaa osuu mun päähän. Kuolemantanssi. Niin... Joo, kattokaa vasta, tää on mun strategia. No ei se toi ollut toi mun strategia, mutta no joo, hyvin meni. Apua! Täällä on tää toi pieni ehkä tommonen ääniefekti. Vai nyt on ampiaisia. Stinger. Yes. Voi ei, nopea pitää mennä ennen kuin valot sammuu, koska sitten on vaikea vähän, koska noita tynnyreitä ei voi kuulla. Ja nyt kattokaa tää loppu tässä kentässä. Moi, mä oon tämmönen pieni paska, johon on kuollut tarpeeksi monta kertaa, että mä tuun aina muistaa to. Se on just tämmönen, ei, sinä vielä, apua! Ja sitten maali näkyy, sä keskityt siihen maaliin. Oi ei, Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon tai hyppäsitte tänne loppuun saakka. Jos tykkäsitte, niin mut tilatkaa, tai sitten unohtakaa. Eipä mulla muuta